Mä oon Jorma Kalevi. Tää tarvitaan nyt moniosaajia semmoisia, että mä pystytty siirtämään tästä paikasta johonkin toiseen. Esimerkiksi leikkaamaan tonne, niin mä hallitsen heti sen homman välittömästi. Mua ei tarvitse opettaa ollenkaan. Mä tiedän heti, kun mä menen siihen mestaan, tarkalleen mitä mä teen siinä ja mitä en tee. No mä harrastan painonnostoa. Mä harrastanut melkein 30 vuotta kohta. Se on niinku työvastapainoa tähän. Mä terveenä pysyn, kun mä teen mielellään töissä herään joka on. Mä oon sanonut ihan leikkisesti, että kyllä tää työkotiolot voittaa. Sitä ei tietysti tässä avovaimolla sanoa, mutta näin se on.